Poliitilta Jonnenpajalta käsin, että tämä sua nähdä ottaako noin homokommarit tämä video pois heti kättelyssä. Pitti se kerittävä kuitenkin niin, että tämä niin video tehdä tätä Jonnenpajalta siis käsin, että kävi semmonen juttu, että muijalta latasta lähti savukonepelti alta jonkun verran ja muija ei päässyt töihin eikä muija päässyt hakemaan minulle kaljoa tuolta osuuskaupalta, niin pitää se aukasta se auto ja minä sinne jo kahtoin. Ja nyt näyttäpi siltä, että sieltä on lärpyttimen hurputin. Minä näytän tässä lärpyttimen kahtokan. Näytän sen lärpyttimen hirputin. Ja niin se on rikkeen siitä perkele nousi sitten se savu. No minä heitän tuonne äesillä mitään ennen. Niin laitamme sinne uuden lirputtimen. Minä sen Kiinasta meninkin jo tellaamaan. Että nyt katsotaan mitä se suohaan tuonne laitettua tuonne niin. Ottakapa hetkinen, minä näytän sen tässä hirputtimen. Niin tässä se on. Minä näytän sen noin tuolla tavalla. Laitetaan sinne niin. Sinne vetoakseli laitetaan liimalla kiinni ja siitä vietään johto tuonne akolle käsin, niin suohaan se laitettua sitten sinne. Niin ei sitten se savu sitten ennen nouse siitä niin siitä muijan latasta, niin se pääsee töihin ja hakkaa minulle kaljoa osuuskaupalta, kun siellä on se Mauno, joka antaa velaksi kaljoa, vaikka ei sitä saiskaan velaksi antaa, mutta kun se on velpojan kaveri, se Mauno, niin kyllä hän antaa sitten, että tällä videolla pyritään sitten minä kahton, että jos minä löydän sen 13 milli avaimen, niin minä aakasen sen lärpyttimen, hirputtimen ja veivän sen sinne kiinni ja kahtotaan sitten. Minä tuossa kompressori, minä sillä laitan siihen se avaimen kiinni ja pyöräytän sen. Ja sillä viisi ja kahtokeepa nyt tarkkaan, kun minä näytän teille, miten tuo kompressori pannaan päälle, että siitä sitten, kun tuolla naapuri jo sanoo, että laitapa se kompressori päälle, että Oho, anteeksi. Kävin kirjastossa muutama päivä sitten ja juttelin ystävällisen palveluhenkilön kanssa ja kysyin, että miten paljon nuoret miehet noin 15-35 käyvät kirjastossa. Ja hän totesi sen ilmiön, joka on kaikkialla Suomessa nähtävissä, eli miehet ovat lopettaneet lukemisen. Vanhemman ikäluokan miehet lukevat, mutta nuoremmat eivät juurikaan. Kirjasto oli silloinkin täynnä naisia ja vanhoja miehiä. Tämä valitettava ilmiö todentuu jatkuvana äärioikeiston nousuna, naisvihana, homovihana, vasemmistovihana ja ylipäätään yleisenä staattisena typeryytenä. Miehenä tätä on kurja myöntää, mutta näin asia on. Pojat kouluissa eivät halua enää opiskella. Tilanne on vakava. Suomi on suistumassa tilaan, jossa ne henkilöt, joiden pitäisi olla osana yhteiskuntaa, suistuvat siitä yhä syvemmälle roplaamaan vanhoja autojaan ja vihaamaan kaikkea erilaista.